Haalari on nykyssä ja lähde kulkee reipasta vauhtia kohti. Tiputa pihnaa, kun se haalari pomppaa ylös. Pysähdyt ja jatkaa tuo haalari. Ole hyvä. Mene puoleen väliin kohti haalaria. Mene ihan haalari eteen seisomaan. Kyykisty siihen, kutsu koiraa. Pidä vielä katse haalarissa. Ja kehu sitä. Kehu koiraa. Hyvä. Tuu sen kanssa tänne.